Moi! Ja mä kuvaan nyt tän KHT Kaviolan tallin. Ja ensiksi mä näytän noi kentät. Tässä on nurmikenttä. Ja tuolla on hiekkakenttä. Kössi. Ja täällä on kauraa. Tuossa on esteet. Tuollakin on esteet. Siinä. Siinä on parasta huomata. Huomata. Ja tuollakin on jossain huomata. Ja tuossakin on alistaa tasainoista. Tuostakin se on jonkun esteen. Tuossa meillä on kaurakauha. Tässä meillä on keittiö, pienimuotoinen keittiö. Siinä on heinää, koristeita, nämejä, omenoita ja kauraa. Ruokakuppeja ja sitten tommonen. Ja tässä on meidän pienimuotoinen tarha. Siinä on nyt vinti tällä hetkellä. Sitten siellä on vettä ja heinää. Ja tässä laitetaan hevonen kuntoon. Tuossa on nyt Alise. Sen omistaja meni syömään, niin se on nyt laitettu vähäksi aikaa vaan suitsesta kiinni. Sitten tulemme tänne talliin. Tässä on suitsinaulakot. Siellä on 2 loimia. Tuo on minun ja tuo on Jekun. Ja tuolla on minun sädeloimi. Ja tässä on siis nämä karsinat. Tässä on pöytä. Tuolla on hiisten nauhaa ja tuossa on korjattuja päitsiä. Tuolla on tuollaisia. Se on suojia ja pintaleita ja kaikkea tuommoista. Sitten siellä on juoksutuslista, mitallit, harjapakki. Tuolla meillä on turparemmi, kynä ja kummi. Tuolla on naula. Ja sitten siinä on porkkala. Siinä on riimunnarvoja, heinää ja sitten tuo pilkullinen on semmonen tähän turvan ympärillä. Koristeoppuja, varapäitteekohja, martingaali ja 2 reippaa. Sitten voimme asetellakin nuo hepat. Tuossa on loimia. Tuolla on rusepiina, eli ruse. Hulivili. Hulivili on rusen varsa. Mamma Mia, mamma. En sano sitä näitä rotuja, koska en muista näitä kaikkea. Sitten tässä on Pepsi Max. Max. Tai Pepsi. Ja se on Falabella. Tuo on Little Bit Star. Sekin on Falabella. Ne on vähän niin kuin kaksoset. Se on samasta tallesta. Sitten on Klapan Lady. Tommonen. Sitten minun paikka, eli Let's Make Some Love Lissu. Kaikilla tällä reunalla olevilla on sädeloimet. Tuossa on minun sädeloimi. Sitten tuossa on minun vanha nimi vielä. Mut nyt siinä on Alisen paikka. Ja Alise on siis tuolla. Nimi on Alise. Ja sanotaan Aliseksi. No, sitten tuossa on Windy Starin paikka. Ja Windy on tuolla tarhassa nyt. Ja sitten on Elmert. Näin. Tuolla on raparperi ja nyt meillä on harava ja heinää. Tuolla näkyy meidän maastot. Nämä vähän joka puolella. Mutta kiitos kun katsoit tämän esittelyvideon. Tämä oli nyt tässä ja tämä oli siis KHT Kaviolan tallin esittelyvideo. Ja moikka!